Totta kai mulla on positiivinen fiilis siinä, että työntekijöillä on hyvä olla. Meidän tuotanto oli käytännössä ottaen käsipeleillä toimivaa ja pienillä siirrettävillä käsinostimilla nostettiin sitten näitä akkuja. Ei tehokasta, sanotaanko näin. No haasteena oli se, että ensinnäkin oikeastaan se, että ei ollut turvallista. Kaikki nostot vaati vähintään 2 henkilöä, jopa 3, että se on turvallista toteuttaa. Eli siirrettävällä työpisteen nostimilla pystyttiin tehostamaan kumminkin toimintaa. Käyttöönottohan toimien viettäminen. Kaverit tuli tähän näin ja nostivat tuotteen pystyyn. Mun mielestä aika ripeästikin vielä nostivat tämän tuotteen pystyyn. Ja koska tämä on hyvin yksinkertainen tuote, niin tämä ei hirveätä käyttöopastusta siinä määrin vaadi. Siirrettävästä työpaikkanostimista on konkreettista hyötyä se, että me saadaan samalla nostimella useaa tuotetta käsiteltyä ja useassa vaiheessa. Me emme ole sidottuja enää siihen, että tässä pisteessä pitäisi tehdä tätä. Eli meidän molemmat solut sekä pakkaus voi käyttää tätä, koska tämä on helppo siirtää kumminkin. No ehkä se ennen tilanne oli se, että kaverit joutuivat oikeastaan venymään aika paljon enempi siinä ja meillä oli ehkä sitä kumminkin sitä työturvallisuuden kannalta niin riskiä, mutta nyt jälkikäteen ja jälkeenpäin niin me ollaan saatu tässä prosessiin tehokkuutta, prosessiin turvallisuutta ja sitä kautta työhyvinvointi paremmaksi.